Mikä mulla tää? Oo. Häntä heilu. Oo. Mikäs vika sun hännäs on? Hää? Huudetaanko vähän Demiä? Demi, kom hit. Titta bollen. Demi. Savuff. Onko kiva pallo? Jee. Onko kiva pallo? Kato Demi, tässä on kamu Nova. Siellä on ballo. Niin, sitten nukkuu siinä ja häntä heilu. Voi. Onko se sun pallo? Sulla on taas vikaa sun hännäs, kun se ei. Nova, sano Demille moi. Ja aivan. Voi ja taas häntää tuli joku vika. Onko siellä kirppuja? Ja sitten vähän taas. Ja hännäs on jotain vikaa. Voi ih. Sanoiko se heippa Mikaelalle Demi? No iskit silmään Mikaela. Ja häntä siellä heilu. Ja taas. No. Nova. Sano. Au. Ei osaa. Voi.